Mä olen erittäin huolissani siitä, että Euroopassa on erilaisia entisiä hallitusten päämiehiä, jotka lobbaavat esimerkiksi Venäjän kaasuteollisuuden asiaa ja näin ollen Kremlin asiaa. Musta se on pelottavaa, se lisää Euroopan energiariippuvuutta Venäjästä ja näin ollen lisää Venäjän poliittista vaikutusvaltaa Euroopassa. Henna Virkkunen. Tämä alkaa menee kyllä nyt aivan mahdottomille urille tämä keskustelu. Täällä heitetään ihan mitä tahansa. Vaihdetaan puheenaihetta. No ei, kun puhutaan vaihteeksi asiaa. Siis kaasuputkihanke on täysin laillinen hanke ja sen on. Edistämistä on kiinnostunut paitsi Venäjä, niin Saksa ja myös muita tahoja. Ja jos haluaa tulee tarpeellista energiaa meille ja sen edistäminen on laillista toimintaa. Mutta sen ilmoittaminen, että antakaa te minulle rahaa, niin minä annan teille valtion rakennusurakoita vastineeksi, se on korruptiota. Juurihan sanoin, että kaikenlainen poliittinen korruptio on täysin tuomittavaa, mutta jos nyt ajatellaan sitä, että mitä Kreml haluaa ja mitä Putin haluaa, niin hän haluaa poliittista vipuvartta Euroopassa, ja sitä voi hankkia myös kaupallisin keinoin. Mutta sitä samaa haluaa Saksan liittokansleri Merkel, koska energiahuolto pitää järjestää. Siitä onkin aina ei laillista liiketoimintaa, joka on Euroopan tulevaisuudelle välttämätöntä, eli energian saantia, voida rinnastaa tällaiseen korruptioon, mitä Itävallan FPÖ nyt teki, ja jota edellinen saman puolueen puheenjohtaja syyllistyi vielä raskaammin ottaessaan Libyalta rahaa vastaan. Siitä onkin... Te olette tosi omituisessa seurassa, joka ei ole eduksi teille eikä Suomelle. Siitä onkin aina seurannut hyvää, kun Saksa ja Venäjä ovat löytäneet yhteisiä intressejä Euroopassa.